No niin, osa kaksi tätä samaa juttua jatketaan tässä. Ja, että meillä on siis toi sivuseinä oikeasti valmis. Siihen ei tarvitse enää tehdä mitään. Päätyseinäkin on aika pitkälti. Se on niin kuin lähinnä kopioitu. Mutta yksi viiva, minkä olisi voinut kopioida, niin tuosta periaatteessa pelkästään tämä alareuna, mutta sehän olikin näköjään polulainen. Mutta toihan on samassa kohtaa sitten. Se, mikä on tuolla seinässä kiinni oleva viiva, niin se on samassa kohtaa sitten täällä, niin mä voin sen laittaa tuohon samalle kohtaa sitten tuonnekin. Ja nyt sitten tässä oli hankala tämä tämmöinen ulokesysteemi, mikä lähti tulemaan täältä ulos. Eli pohjassa nähdään pistekatkoviivalla, että siellä ylemmässä kerroksessa tulee tämmöinen jännä uloke tuosta noin. Ja nyt kun me tiedetään, että se tulee niin kuin tuohon kohtaan, niin nythän me voidaan sitten lähteä tuosta pakopisteestä hakemaan näitä viivoja taas, että minkä suuntaisina se sieltä se uloke tulee. Niin vaikkapa tuohon, siitä se lähtee sitten samansuuntaisena tuonne. Ja pakopisteestä tuohon, niin sen suuntaisena se lähtee sitten tulemaan tuon. Oh, ei mennyt suoraan. Ei mennyt nyt suoraan, koitetaan uudestaan. Noin, eli suunnat on samansuuntaiset. Ja kuinka pitkiä näistä viivoista sitten pitikään tehdä, niin oikeastaan joo, siinäkin voisi muuten ihan tehdä tämmöisen, tämä on ehkä yksinkertaisinta, että ikään kuin katsotaan täältä katselupisteestä, että mihin kulmaan tuo piste jää. Jatketaan se siitä kuvatasolle samansuuntaisella viivalla noin ja tuohon linjaan se pitäisi sitten loppua. Mä taisin muuten tunnilla tehdä tämän jotenkin tarpeettomankin monimutkaisesti, mutta tuohon linjaan se pitäisi sitten loppua tuo viiva. Samaten tämä vasemmanpuolimmainen, niin jos täältä katellaan tätä pistettä, missä se näkyy. Ja kuvatasolla se näkyy olevan sitten tuossa tuolla. No laitetaanpas tämä näin tuohon ja siitä ylöspäin, niin siinä linjassa se pitäisi olla se loppupiste sitten perspektiivikossa, eli tuolla. Ei tuli vähän liian pitkä tästä alun perin, niin tuosta poikki. Eli siihen loppuu sitten se viiva ja jos nyt kaikki meni niin kuin piti, niin nämä on samalla linjalla sitten näin. Jep. Ja siitä ylöspäin sitten lähtee se itse mötikkä. Mutta kuinka korkea siitä tehdään, niin nytten täältä kun mitataan se korkeus, niin silloin se voidaan tavallaan ilmaista, että se on siinä tämän seinän pinnassa tuon korkune. Eli kuvatasossa. Eli jos mittaa tämän pituuden tästä näin. Ja laittaa sen samalle kohdalle tuonne perspektiivikuvaan, niin silloin se on siinä kuvatasossa tällä kohtaa. Eli tämä ei ole siis näkyvissä oleva viiva tavallaan ollenkaan. Tämä voidaan ajatella, että tämä on tämmöinen apuviiva, että siinä kohtaa, missä toi törmää tähän seinään, niin siinä kohtaa toi uloke on tuon korkunen. No sitten voidaan siitä lähteä täältä perspektiivipakopisteen kautta tästä hakemaan linjaa. Tehdään siitä nyt kuitenkin apuviiva noin, joka sitten jatketaan kiinni tuohon viivaan saakka, niin siihen asti se sitten pitäisi kasvaa. Ja saatiin oikea korkeus. Siinä olisi voinut tuolta toiseltakin puolelta mitata yhtä hyvin ja olisi tullut samanlainen, mutta
Sitten näkyviä viivoja taas kun haetaan, niin jotenkin tästä se sitten tulee näin, että se on jonkun verran isompi, kun se on tietenkin lähempänä katsojaa, niin se on sen takia vähän kasvanut isommaksi sitten tuo juttu. Ja tuo viivahan ei tuota takaa sitten näy, eikä tämä, koska ne jää ton kappaleen taakse. Ja tuohon sitten vielä tulisi semmoinen ikkuna, niin kuinkahan se siihen kannattaisi sitten laittaa. Yksi mahdollisuus on se, että katsoo missä suhteessa tuo mitta on tähän koko mittaan, niin samassa suhteessa tästä koko mitasta voi jakaa sen viivan paikan. Se on esimerkiksi yksi tapa suhteellisen iisisti katsoa, mihin kohtaan se tuo alempi viiva tuossa sijoittuu. Toinen tapa olisi sitten, jos piirtämällä haluaa kuitenkin edetä, niin tavallaan tuon viivan ensiksi hakee sinne kuvatasolle. Mä siirrän sen nyt silleen, että se, jos se olisi kuvatasossa, niin silloin se olisi niin kuin tuolla. Ja sitten kun se kuitenkaan ei ole kuvatasossa, vaan se on ikään kuin tässä se piste. Eli tämä ikkunan reuna osuu tuohon pisteeseen täällä pohjassa. Eli tuossa on niin kuin pieni merkki, mihinkä se kulma tulee. Niin silloin, jos sitä kulmaa täältä katellaan tuosta pisteestä, katsellaan tota pistettä kohti, jatketaan kuvatasolle, niin se tulee tuohon saakka. Ja siitä kun tullaan ylöspäin, niin se pitäisi olla niin, se ikkunan reuna kulkea tuossa. Ja nyt kun mä täältä perspektiivisesti siirrän tuon linjan tuonne, niin siihen tulisi toi alempi viiva. Poistan näitä apuviivoja, ettei ne sotke. Mutta yhtä hyvin mä olisin voinut jakaa tosiaan tämän koko korkeuden, että montako prosenttia toi on siitä. Tuolla julkisivussa niin yhtä monta prosenttia se on suurentunut tietyn verran, niin niinkin se olisi ihan hyvin mennyt. Ja muuten semmoisenkin kikan voi tässä neuvoa, että jos tämä on jossakin kulmassa näin, niin tuo pitäisi tuo sama kulma olla näiden, kun tämä on niin kuin kuvatason suuntainen tilanne, niin tuo sama kulma pitäisi sitten löytyä tuosta noin. Niin. Toi välimatkahan on sitten sama, kun tämä on yhtä pitkä toi väli, kun tuo väli, niin mä voisin täältä mitata symmetrisesti, että se tulee tohon saakka sitten, josta sitten viiva lähtee ylöspäin. Ja nyt kun toi kulma on sama kuin siellä julkkarissa, niin tuonne tulisi taas toi pois. Ja sitten tästä se tulisi vaakaviivana tuohon. Noin. Tuon diagonaali voi poistaa. Se oli hyvä apuviiva, sillä saatiin tämä niinku suhde tuohon menemään täysin oikein.
jos tuosta lasi-ikkunasta näkyy läpi, niin kuin todellisuudessa vähän näkyy, niin sinne voi himmeästi vaikka sitten kuvata vielä tota sisätilan kulkua siellä. Jotenkin näin, mutta tämä varmaan todellisuudessa ei sitä lasin läpi niin kauhean hyvin sitten erotu, mutta siellä se sisäkatto vähän saattaa näkyä tuolla sitten. Siinä oli sitten toi uloke myöskin ja sitten täällä takana vielä kulkee tämmöinen seinänpätkä, joka on nyt sitten kauempana kuin kuvataso, eli se näkyy alempana kuin mitä se täällä julkisivussa näkyisi. Ja minkäs verran alempana? No nyt tiedetään, että se on samalla korkeudella kuin tuo mötikkä. Niin voidaan tehdä niinkin, että lähdetäänpä katsomaan ikään kuin, jos tästä mötikästä näkyisi läpi, niin se särmä näyttäisi tuolla takana menevän kohti pakopistettä tuonne. Ikään kuin tästä nyt näkyisikin läpi taas vaikka lasia. Ja piste, mitä tarkastellaan, on tuossa. Tarkastellaan tästä kulmasta. Niin kuvatasosta se meni läpi tässä kohtaa. Niin nyt me voidaan täältä hakea piste, joka osuu tuohon ja lähteä siitä vetämään vaakaviivaa tuonne, niin oho, mitä tapahtuu. Siellä se pitäisi sitten näkyä se viiva, joka siellä takana menee, niin oikealla kohdalla. Ja nämä oli apuviivoja, nämähän ei näy sitten mitenkään. Samaten tuo oli vähän niin kuin apuviiva tuolla. Ja vielä siitä puuttuu uima-allas, mutta pistetään välillä tässä kohtaa video poikki.